Nyt en kyllä yhtään tiedä, mitä tekis. Nimittäin alkaa puhelimessa muistilappu. On tullut kuvattu niin saakelis näitä videoita. Tässä on tässä 3120, niin tässä on jo onkaan 12 videoa. Vai mitähän tässä mahtaa olla. Ja ne vie jo vähän yli megan. Pitää alkaa miettiä, mitä sitä tekee. Joo, ei voi vaan kuvata, kun muistilappu. Että silleen.